Morjesta ja tervetuloa seuraamaan Suomen suosituinta F1-pelisisältötuottajaa. Miten voi olla mahdollista? Tämä toinen jakso, parempi kuin Verstappen-sarjaa, missä mä oon Red Bullin toisena kuskina ja yritän olla parempi kuin Max Verstappen. Voittaa sen 10 kisan minikaudessa. Ja samaan aikaan totta kai yrittää kehittää tätä Red Bullin autoa, jota pitää saada vielä pikkasen paremmaksi, jotta me pystytään kilpailemaan siitä maailmanmestaruudesta. Ekasta viikonlopusta me saatiin 7 pistettä. Heti mennään Miamiin kisaviikon loppuun. Meillä on tässä vähän kehityksiä vielä autoon ennen sitä, mutta tässä samalla kun simuloidaan tuohon seuraavaan kisaan, niin mä haluan kiittää teitä siis tuesta ensimmäiselle jaksolle. Siis aivan käsittämätöntä, kuinka paljon jengi haluaa nähdä näitä mun formulajuttuja, vaikka näitä on tosi harvoin, ja kuinka paljon te tykkäätte näistä. Ja tää on siis tosi kiva itsellekin, kun pystyy pelaamaan jotain muitakin pelejä, kuin vaan sitä NRiä, ja te tykkäätte katsoa. Niin, hei, let's go. Ja season break, just tämän kaus alkoi. Tää aikataulu on vähän jännä, koska meillä on tosiaan se 10 kesän kausi, niin nämä ajat menee vähän viikkoa. Kauden breikki 1 kesän jälkeen, mutta ei aina tässä häiritä. Täältä tulee koko aika, sieltä tulee Verstappenit päivitystä. Mulla ei ole paljon kyllä pisteitä kehitettäväksi tähän autoon, mutta meidän pitää saada meidän pitää saada moottori vielä paremmaksi. Mehän laitettiin viime jaksossa joku kehitysmoottori ja nyt se oli itse asiassa mennyt läpi, että meillä pitäisi olla vähän parempi moottori. Ja meillä on gearboxi, meillä on durability, meidän auto kestää nyt paremmin, Verstappen on hommannut näitä. Ei täällä ole itse asiassa mitään kehitysosia, mihin meillä on. Tohon meillä on. Me pystytään etusiipeen parantamaan. No parannetaan ihmeessä etusiipeen. Me saadaan se Miamin jälkeen sitten ennen Itävaltaa kotikisaa. Se kuulostaa hyvältä ja otetaan tohon noin etusiipi upgrade valmiiksi ja simuloidaan seuraavaa kisaa. Näin, nyt ollaan Miamin viikonlopussa. Ja tosiaan meillä on pari päivitystä, niin katsotaan nyt, onko meidän auton voimasuhde muuttunut yhtään. Edelleen 4. paras talli. Me ollaan aivan samassa McLarenin kanssa, Mersu on ylivoimainen ja sitten Ferrari tulee toisena. Mutta Verstappen pystyi haastamaan ekana viikonloppuna kanssa yllättävän hyvin niistä kärkisijoista. Mäki oli ajoittain siellä, joten Miamissa, kuka tietää mitä tapahtuu. Tääkin on sprintti viikonloppu, joten eikä jälleen tulee kontentti. Eli 1 praktinen sessio ja sitten onkin sprintti aika. Viikonloppu sää, sprintissä 100 lopussa, ainakin on iso prosentti mahdollisuus siihen, aika jossa kuivaa, kisassakin sataa kisan lopussa. Very interesting. Eli nyt ensimmäiseen treeniin. Mulla on mun radioinssi taas täällä mun ohjaimessa, joten te ette tuu kuulemaan sitä taas hyvin ja selostajat kanssa. Mutta mun mielestä ekas jaksossa toimii ihan hyvin itse asiassa, mä pystyn selostamaan niiden päälle, että se ei nyt silleen haittaa. Niin kuin ekaskin jaksossa, mä menen taas balanced, eli tällä perusauton säädöillä, mä en muuta näitä nyt yhtään enempää. Nää oli ihan hyviä ekas jaksossa, no ehkä auto olisi voinut olla vähän parempi, mutta edelleen mä en käytä tässä sarjassa aikaa niin kuin näiden tekemiseen erikseen. Sitten mä teen muutamia muutoksia, varsinkin siipiä näin, jos mä koen tarvetta. Heti Miamiissa on vähän enemmän suoraan, niin mä vähän lasken näitä ennen kuin menen askiin. Täällä on näköjään sadekeliä, mutta mennään radalle ja nämä treenit mä nyt menen tosi nopeasti. Mä nyt menen tästä jäälle. Hetkinen, ei ole lätkää tää. Radalle ja sitten mä kerron teille pari juttua. No niin, ja täältä radalla. Miami on siis kisa, jonka mä oon yleensä aina skipannut näissä mun formulasarjoissa tai kausissa tai mitä ikinä. Aina kun mä oon formulaan, niin yleensä mä oon skipannut Miamin. Tämähän on aika uusi rata ja mä oon edelleen IRL:ssä tosi paljon kattonut tätä, mutta mä oon niinku no kattokaa nyt. Mä en oo ajanut tätä, niin mä tarviin nyt vähän, kameran ulkopuolella tuun käyttää vähän aikaa nyt tämän radan opetteluun ensinnäkin. Mut ylipäätään tatsi nyt tähän peliin pitäisi olla parempi, koska tosiaan siitä nyt tuli taas melkein puoli vuotta aikaa, kun ajanut formulaa ennen sitä ensimmäistä jaksoa. Se on muuten jännä tästä formulapelistä, kauhean moni ei tee Suomessa kontsaa. Mä just katoin siis tubessa, että ketkä muut tekee Suomessa YouTube-kontsaa, niin todella harva. Ja en löytänyt isompia näyttökertoja, mitä mulla oli ekassa jaksossa. Upea nähdä. Tuleeko musta Formula-kanava sitten? NHL plus Formula. Tännehän on oikeassa elämässä ihan käsittämättömän kalliit liput. Mun mielestä Miami on 1 vuoden kalleimmista viikonlopusta. Perus Miami, Jenkeissä maksaa aina. No niin, eka kerros tätä jotain ihme ohjelmaa. Me yritetään pari juttua keskittyä tässä jaksossa. Ensinnäkin pitää... Noniin, toi oli hyvä esimerkki. Mä jarrutan niinku ihan liian myöhään näillä uusilla autoilla. Pitää jarruttaa paljon aikaisemmin, säästää sitä energiaa samalla. Noilla ei tarvii jarruttaa niin myöhään, mitä mä oon tottunut jarruttaa. Ja sit just toi energiakäyttö, että mä huomasin viime jakson editistä, että mä käytin liian vähän sitä energiaa käytännössä jatkuvasti. Mulla ei melkein ikinä mennyt sen nollille, ja mä yritän siihenkin keskittyä paljon enemmän. Mutta nyt mennään teidän kanssa suoraan treenien loppuun. Mä nyt ajelen tässä itse jonkun aikaa, että saa vähän tatsia. No niin, treenit vedetty. En mä saanut kuttaa yhden täysin läpi 5/5 pistettä. Yhteensä tuli 8/15 pistettä. Mitä enemmän sä saat näitä pisteitä läpi, niin sitä enemmän sä saat siis auton kehitykseen.
pointseja. Nyt ei saanut vaan enempää. Edelleen paljon opettelemista tässä radassa. Aika ei ollut kauhean ihmeellinen. Hardeilla tommonen 1.32. Kärki on tällä hetkellä 1.30. Mut joo, ekan sprintti aika-ajon aika. Sai tässä vähän tatsia kuitenkin. Mitä maksi? Mä tuolen ensimmäinen tallikaveri maksi, joka voittaa sut niinku... Mitä yli 7-8 vuoteen. Mä lupaan. Mä vannon. Pelkää meikä, pelkää. Sprintti aika-ajo. Mä tuun tekemään koko sarjan ajan näissä aika-ajosana silleen, että mä näytän teille vaan mun parhaan kierroksen kokonaisena. Eli mä en niinku leikkaile mitään jokaista kierrosta erikseen tai näin. Mä näytän vaan suoraan mun parhaan kierroksen ja täällä sataa. Huhhuh. Sataa ilmeisesti koko aika-ajon. Okei, ei. Nyt onkin mielenkiintoista. Sama kuin Kiinan sprintissä itse asiassa. Silloinkin sato vettä. Silloin oltiin ruudus 5. Mä laitan tänne vähän bensaa ja mä varmaan vedän ajan tästä koko 12 minuuttia, mitä tässä on aikaa. Sessio 7 sekuntia jäljellä. Kerkeekö me vielä ottaa kierroksen? Mä 16. Kerkesi. Noniin, viimeinen kierros. Nyt kaikki tai ei mitään ollut huonoja kierroksia. Ei oikein yhtäkään semmoista niinku täydellistä kierrosta. Tai edes lähellekään. Hyvä, eka mutka tulee kliinisti nyt. Tää eka sektori on paha. Tässä mennään siksakkiin. Tässä on auto irti välillä, varsinkin sateella. Ehkä pikkasen sadekin nyt lakannut tosta alkusessiosta. Nyt pitäisi rata olla ihan hyvässä kondiksessa nimittäin. Vähän mennään leveäksi. 4 pidetään linja, mutta pitää pysyä vauhti myös. Tää on vaikea, kun haluais puskea enemmän, mutta sit auto on irti kun 100. Ja tulla myöhäisellä Apexilla tähän pitkälle suoralle. Nyt menee ihan hyvin. No, itse asiassa ei ole edes parantamassa meidän aikaa. No mut vihreällä. No ollaan tosi vähän vihreällä, mutta ei mun mielestä tarpeeksi. Katsotaan mitä pystytään tekemään. Russell tällä hetkellä paaluille. Mä oon 18. Vikasektori pitää osua nyt. Aikaisin jarrutus. Hyvä on. Nyt tultiin nätisti jarrutus tähän 3. sektorin alkuun. Tää on vaikea puhua ja yrittää keskittyä samaan aikaan, mutta näin se on. Hyvä. Ai nyt meinattiin ajatus seinä. Ei mitään. Tää vaikuttaa, että menee jotenkin tosi hiljaa, mutta sateella välillä tuntuu tältä. Nyt osuu Apex täydellisesti. Nyt meni muuten hyvin noin mutkakombot. Ei paljon paremmin olisi voinut mennä. Ja aikasi kaasulla. Mä oon 30 parantamassa. Kyllä tässä nyt joku sija nousee, mutta pitäisi parantaa enemmän. Mä oon 20. Eikö se oo oikeesti kyytiitä enempää? Nyt hanaa. Vikamutka, tää pitää osua. 4, 3, 2 sisään. Hyvä. Pikkasen pomppii to kanttare yli. Miamiissa tommosia isoja kanttareita. 5. Gasly ei saa kierrosta loppu. Hana. Melkein sekunnilla parantamassa. Mones me ollaan? Mut mä olin niin pohjalle, että riittääks? 19. Älä viitti. Missä on kyyti? Tää on katastrofi. Verstappen on 3. 30 kärjestää. Me ollaan 2,7 sekuntia kärjestää. Ei vaan Red Bullin autolla, niin ei saa olla täällä. Nyt Verstappen pesee meidän lattia niin kuin kaikki muutkin tallikavereita. Ei taso riitä. Taso ei riitä tällä hetkellä. Sprintin aikaa. Okei, mä tein nyt yhden jutun, koska selkeästi mä olin viime kisassa... No, mä olin nopeampi mitä mä nyt olin sprinttiaikaa jossa, mutta mä olin kanssa vähän jäljessä tietokoneesta, nyt sama. Tai noista muista kuskeista. Niin mä vaikeustasoa, mä otan sen 100-95. Mä otan sen pikkasen alaspäin, se pysyy ton Legend-tasolla vielä, joka on 95-100, mutta mä pudontan sen 95. Niin ehkä pikkasen tulee siimaa enemmän. Ja mä vieläkin opin näitä uusia autoja. Kaunis Miami ja sprinttikisa. Me ollaan oltu keskinkertaisia tähän asti meidän formulauralla, mutta kaikki muuttuu nyt. Itse ei halua, että mä oon perällä tai kisaa, ja no, se on selkeä. Ja race-strategia, eli strategia, no mediumilla totta kai. Eli 10 kierrosta vaataa sprintti, niin mennään tällä. Tosiaan se Teka jakso on kattonut, tai ette tiedä formuloita ylipäätään, niin sprinttikisa on niinku erillinen kisa ennen sitä pääkisaa, ja tästä saa vähän vähemmän pisteitä. Top 8 saa kuski saa pisteitä. Formation lap! Okei, meillä on kuitenkin edessä, nyt pitäisi olla paljon hitaampia autoja meidän edessä, pitää muistaa se. Piastri on kuitenkin tossa, että Piastri on kanssa feilannut aika-ajon. Mehän lähdettiin Kiinassa kisassa Piastrin kanssa sieltä hänniltä rakentaa, niin nyt me voidaan Piastrin kanssa... Voidaan tehdä sama. Ei voi olla, että mä asun aina näihin autoihin täällä Formation Lapilla. Lämmittelykierroksella. Aina kun osuu autoon lämmittelykierroksella, niin takas gridille. Ei, tässä sitä odotellaan taas.
Nyt mä skippaan suoraan formation läpi. Mä en jaksa odottaa, että jengi tulee tähän gridille takaisin. No niin, skip formation. Nyt alkaa sama. Ei, nyt pitää olla hereillä. Come on. Nyt on renkaat kylmiä, me ei pystytty lämmittelemään niitä äsken. Ei laittaa tosta. Lämmitetään ne. Alonson perässä ne lämpää kivasti. Nyt mä vähän menen tänne sisälle katsoa. Täällä on aika kivasti tilaa tähän Sainzin sisäpuolelle. Mä en viittinyt tuon Gaslyn sisälle enää lähteä. Sitten olisi ehkä tila loppunut kesken, sit olisi käynyt huonosti. Lawson. Gasly. Siinä menee rintarinna. Seurataan tätä porukkaa. Mä luulen, että mä oon hävinnyt tosi paljon tällä ekalla sektorilla muihin autoihin verrattu aika-ajoissa. Mä en ollut ihan varma, miten tää on paras tapa ajaa, niin tää on ihan hyvä kisassa. Seuraa vähän muitakin sitten. Ja siellä on Alonso ulkopuolella. Ei oo pääsemässä sieltä. Lawson. Gasly. Täällä menee hirveä. Siellä on Bortoletto ja Perez rintarinna ja sitten on Gasly ja Lawson rintarinna. Saadaanko me tähän 3 rinna? Mitä ihmettä tapahtuu? Terve, Gaslystä ohi. Nyt mä käytän patteri. Kohta osu. Strolli. Mä hyppään vähän tonne sisälle. Sieltä Strolli. Terve, mikä pikkasen Strolliin kontaktiin. Nyt tultiin ihan Max Verstappenin opeilla. Mutta me ollaan Verstappenin tallikaveri. Me ollaan opittu, mitä siellä sisälle daivataan ja vähän otetaan osumaakin. Ollaan välittämättä muista. Formuloissa ei saa olla tunteita. Pitää olla likainen, pitää olla kolapinto sisälle. Terve. Mut nää lähöt on ollut ihan loistavia. Ekaskin jaksossa mun lähöt oli ylivoimaisesti paras osa tätä mun ajamista ja niin se on nyt. Hulkenberg oli 9, sit on Ocon 8. Oconilla on se viimeinen piste siellä. Nyt mä käytän boostia loppuun asti. Nyt mä oon oppinut viime kisassa. Mä käytän boostia paremmin kuin. Ja kato kun Hulkenberg. Aika hyvin Hulkenberg peitti. Ei päästänyt niin helposti vaan sisältä mitä noi edelliset puskit. Ja nyt kyllä kolapinto. Nyt kolapinto vähän alisti mua. Ei voi päästää kolapintoa tolleen ohi. Nyt saatiin overtake päälle. Patteri, just nää overtake active. Päästään takas tähän kolapinto sisälle. Vähän huonosti hoiti Hulkenberg. Mun olisi pitänyt mennä sinne ulos. Mä en jotenkin oottanut, että se suojelee sitä sisälinjaa, mitä se suojeli. Millainenkohan lähtö Verstappenilla on ollut? Ei kyllä tiedä yhtään. No niin, ja nyt ollaan leveellä. Exceeded track limits. Ja nyt palattiinko vähän riskillä ehkä radalle? Bortoletto tuli suoraan kylkeen. Ajovirheitä. Noita pitää välttää. Sama kuin Kiinassa. Ekaskin kisassa mulla tuli muutamia näitä ajovirheitä liikaa, jos se kostautui. Nyt ollaan vasta sprintissä. Mennäänkö 3? Hetkinen, siellä on hirveetä actionia. Kerrotaan vähän myöhään tähän, ei haittaa, ei ollut katastrofi. Kolapinto, Ocon rinta. Hulkenberg on vikalla piste siellä 8. Ocon kolapinto. Mä säästän vähän nyt batteria tässä perässä tuolle pitkälle suoraan. Pikkuosuma tuli Oconiin, ei haittaa. Nyt venätään, mulla on 100% batteria, nyt pitäis kyllä riittää. En tiedä miten Oconilla ja kolapintolla on, mutta ne taisteli tossa äsken, niin luulisin, että niillä on paljon vähemmän kuin mulla. Ei oo, en mä kyllä kauhean lähelle pääse. Ei se mitään. Mulla on silti tähän seuraavalle 80 ja overtake, mutta Oconillakin on overtake. Se ei välttämättä auta, että mulla on overtake, just näin. Joo, kato, Oconillakin on overtake, ei saada yhtään enemmänkin. Nyt mä kyllä otan pikku riski tähän. Myöhäinen jarrutus. Ei se mikään riski oo, kun on hallittu ohittaja. Oconista ohi. Hulkenberg, kolapinto, rinta. Mä tuun täysin, mä käytän mun batterin kanssa. Mä pääsen ihan tähän iholle, katokkaa nyt. Kolapinto. Ai, kun tulee osuma. Lähettiin riskellä, toi ei ollut mikään kauhean kliini ohitus. Täällä on Russell! Hetkinen, vitsi mä säikähdin. Red flag, mitä on tapahtunut? Nyt on pakko mennä uusintaan. Ei mä en kerennyt mennä katsomaan. Eli punainen lippu, uusinta lähtöä ja me ollaan 9 sijalla. Sitähän on paras mahdollinen meille. Nyt me saadaan, uudet softit tähän. Vai onko meillä vielä yhdet mediumit? Onko uudet mediumit tähän? Ainakin mulle sanotaan, että mediumit pitäisi olla nopeampia. No menetään mediumit sitten. Mä luulen, että softit ehkä niinku rikkoutuu tohon alle liian nopeasti. Mutta tässä on kyllä sadettakin ehkä tulossa vielä. Mitä ihmettä? Mä otan kyllä silti mediumit. Mä luulen, että mediumit on silti paremmin kuin soft. Ja sit meillä on optio mediumilla mennä siihen loppuun asti myös. Näin, mitäköhän siellä Russella on tapahtunut? Onko Verstappen tehnyt jo? Hei, nyt alkaa heti. Tää alkaa ihan törkeän nopeasta uusilta lähtö. Noi. Ja. Ai, nyt ei ollut hyvä lähtö. Ei ollut ollenkaan hyvä lähtö ulkopuolelta. No mut, me vaan ykkösmutkan jarrutuksessa ollaan niin paljon parempia kuin noin muut. Vähän osumaa taas. Nyt on tullut collisioneita. Tuomarit kattoo meitä tarkalla silmällä. Onko jopa liian terroristikuski? Höpö. Mun mielestä me ollaan vähän mennyt siellä riskin rajalla, mutta kuitenkin suht kliinisti sillä, että me ei ole tuhottu tänne ketään tai törkeästi menty eteen tai näin. Jos se sisälinja, hei, mitä Arto Senna sanoi joskus? If you don't go for the gap that exists, you're no longer a racing driver.
Just näin. Siellä on muuten Verstappen ja oliko Leclerc rintarinna? Sijasta muuten taisteli. Verstappen taistelee kisan voitosta oikeesti ja mä oon täällä 7. Hei nyt mitä ihmettä täällä jarrutellaan. Taas pikku osuma. Onneksi on kestävä bulli. Ei oo hajonnut vielä mikään osa. Lindblad. Juniori Red Bull-tiimi auto. Vähän otetaan nojaa siinä. Mä en jää kattele minkään juniori Red Bull. Ei! Ei juniori bulli! Elä viitti, Lindblad! Noni, antakaa Lindbladille mono. Ei voi juniori Red Bull-tiimi auto vetää päätiimin kuskiin tolleen. Nyt tuli etusiipeen pieni hitti. Kato, Russell on 9. Mitä? Russell on vielä pelissä mukana. Mitä tuolla riivää? Mulla on puoliksi keltainen etusiipi. Auto kääntyy huonommin. Sekin vielä. Hulkenberg. Mut me ollaan pistesijoilla. Ja mulla tuntuu, että vauhti on ollut ihan hyvää. Et tietenkin vauhti on nyt huonompaa, kun siipi ei toimi, varsinkin tällä ykkössektorilla ja kun ei olla suorilla. Mutta otetaan maksimipisteet, mitä me voidaan vaan ottaa. Ei oo kuitenkaan montaa kierrosta maaliin. 4. Jos tää olisi koko mittainen kisa, niin sittenhän me mentäis heti varikolle vaihtaa siipi. Tää menettää muuten, kyllä tää aika huonosti kääntyy tää auto. Mut ei pidä kuin muutama kierros taistella. Ehkä Lindblad voi vähän nyt korjaa virheensä ja olla tossa mun taustatukena. Ei yrittää mitään tyhmää tästä näin. Mä saisin kuitenkin 7 ja pari pistettä taas siitä. Ei toi Hulkenbergaa edessä, niin ei Hulkenbergaa mikään ihan paras kuski oo. Noni. Ei oo totta ja lisää siipeä mene. Mä sanon nyt teille, että tää on ollut tammenpäältä aivan käsittämättömän paskaa ajamista tääkin. Ei oo sprintissä, niin ei oo ollut hallittua tekemistä. Vähän ehkä liian aggressiivisesti tiettyjä ohituksia, on tullut osumia. Siipi meni Lindbladin kanssa, mä laitan kyllä sen. Ei nyt täsmälleen muista mitä siinä tapahtui, mutta formulakuskina heitetään aina toisen piikkiin. Ei missään nimessä oma vika. Lindbladin vika. Ollaanhan me Max Verstappenilta opittu ja... Ei kun niin, tässä voi sataakin vielä. Totta! Hei, sade voi itse asiassa vähän muuttaa tätä peliä. Sataa ja mulla ei oo siipe. Ei jumalauta. Mä en voi oikein vaihtaakaan sitä siipeä, kun sit mä menetän mun pistessiä. Okei, nyt on mielenkiintoista. Hulkenberg karkaa, Lindblad takana. Boosti on kyllä vielä päällä. Se kertoo aika paljon, kun boosti otetaan pois käytöstä, että sit on liian liukasta. Mut eihän täällä vielä saa paljon yhtään. Mut ei Lindblad tossa takana, niin ei se nyt ei se pysty yhtään haastamaan mua. Mulla on aika hyvin suorakyytiä kanssa, kun mä käytän nämä mun kaikki boostit aina tähän suoralle. Mut tämä opin viime jaksossa. Nosto ja sit jarru. Eli eka nostaa, sit jarruttaa. Mä saan sit noissa jarrutuksissakin, varsinkin pitkissä jarrutuksissa, enemmänkin patterista itselleni. Vitsi, tää auto ei käynyt niinku yhtään mihinkään oikeasti. Okei, nyt tulee sadetta enemmän. Meneekö tää oikeasti siihen, että pitää vielä mennä varikolle tässä sprintin aikana? Sääennustus kyllä näytti siltä, että saattaisi ehkä olla. Riippuu kuinka kovaa tää sadetta nyt tulee. Keltainen lippu, vihreä lippu. Olikohan se keltainen lippu edessä? Ei ainakaan näy ketään, se taisi olla takana. Ja no, siis mä menen noin mutkaosuudet niin hiljaa, että Lindblad on aina tässä. Mut sit mä vaan käytän tän patterin. Niin ei se vaan pääse. Kato, ei se vaan pääse lähemmäksi. Nyt on Lasso ja Lindblad. Kato, vähän kiinnostaa mitä siellä tapahtuu. Terve! Siellä haetaan asetelmi. Jos Tammenpää saa monoa, niin kuka ottaa se paikka? Siitä siellä kisata. Ei oo Tammenpää saamassa monoa, ei oo hätä. Vähän tulis mieli mennä varikolle. Mut kyllä täällä on grippiä vielä niinku jonkun verran. Ja sit kun mä en tiedä kuinka paljon se vaikuttaa sitä, että mulla ei niinku siipeä kuitenkaan. Mut kyllä täällä vielä pysyy. On. Kyllä täällä vielä grippiä on. Ei mennä missään nimessä vielä. Vaikka näyttää, että nyt tulee paljon vettä, mutta tää on just alku, niin ei oo ehkä asfaltti kerennyt vielä kastua tarpeeksi. Laasson, katsotaan mitä toi Laasson keksii. Meillä on 2 pistettä tulossa. Tällä ajamisella, tai tällä damagella varsinkin, niin mä ottaisin kyllä 2 pistettä niinku erittäin mielellä. Okei, nyt kyllä. Nyt on liukkaampaa ja liukkaampaa. Nyt on koko aika liukkaampaa. Mitäs tää on? Ei, siellä on joku... Hetkinen! Lindblad, nyt oli muuten alistus. Annettiinko Lindbladin mennä Ei, nyt... Okei, Laasson tulee sieltä. Mitä täällä tapahtuu? Nyt vaihdetaan koko aika sijoja. Hei, edelleen juniori bullin talli. Teidän pitäis pelaa mulle tätä peliä. Kolapinto. Hirveetä kyyti! Mä otan sisältä nyt, kolapinto sen verran kovaa tulee. Osuks muuhun joku vai jarrutiks mä vaan myöhään? Ei mitään, mulla on sisälinja tähän, ei mitään hätä. Näin. Juu. Ei kyllä käynyt mihinkään. Ei hätä. Mä vähän taisin puskea nyt jotain tonne seinää kohti, mutta ei voi mitään. Laita etusiive piikki. Kyllä. Mä en kyllä hae ystäviä täällä itselleni.
Se ui. Irti auto. Ei haittaa. Boostii vaan. Kuinka kova se Laasson tulee? Ei vittu. Okei, ulkoova. Aikainen jarrutus. Onko liian aikainen? Laasson iskee takaisin. 1 kierros jäljellä. Ei me nyt 1 kierros ennen maaliin, niin voidaan mennä varikolla. Laasson. Tää oli paha. Mä käytän overtakea, jos sais sen takaisin. En mä kyllä. Ei tohon mä ei voi vaan daivaa. Ei. Sitten mä olisin Laassonin kyljessä. Lasso ottaa sen toisen sijaan. Pystyisikö mä jotenkin jos mä pystyisin suoralla, edes vähän pysyttäis Laassonin mukana siihen suoralle. Mulla olisi tää overtake mode kuitenkin. Mulla pitäis paremmalla autolla olla päänevä kyytiä, kun ei käänny. Vikapiste sijaan mä en voi menettää. Kyllä mä nyt ainakin 1 pisteen otan kotiin. Nyt taistellaan kyllä kolapintoa vastaan. Nyt äkkiä. Mulla on 100% batteri. Riippuu paljon Laassonilla, mä voin saada se vähän kiinni tässä. Mä käytän aivan kaiken. Koko suoran. No, mulla on varaa käyttää, koska mulla on täällä niin paljon. Ei. Liikaa. On ja sinne meni pisteet. Ei jumalautaa. Noniin. Nyt meni motivaatio. Aivan käsittämätön virhe. Viimeisellä kierroksella yrittää saada vielä Laassonia kiinni puolikkaalla siivellä ja ei niinku... Surullista. Mä en tiedä mitä mä voin sanoa. Mä putoon lisää sijoja. No 8 parasta sai vaan pisteitä. Näillä ei ollut väliä näillä jälkimmäisillä sijoilla, mutta kun... Mä oon pahoillani, että joudutte kattoo tätä ajamista. Oitiko Bermanin vielä? Terve. Tää oli... Nyt pitää kyllä... Nyt pitää katsoa itseänsä peilin kisan jälkeen. Tää oli nolo. Tulis mieli melkein vetää uudestaan, mutta niin kuin te tiedätte, mä en vedä formulasta. Meillä ei oo flashbackkejä, restartteja, ei mitään nyt niinku. Sit jos epäonnistuu, niin sit epäonnistuu. Elämä ei toimi niin, että voi ottaa uusintaa. Huhhuh. Verstappen oli 5. Okei, Verstappen putosi aika paljon. Se oli kuitenkin Leclerkin kanssa taistele siitä kärkisijasta. Ilman damageani, mä luulen, että mä olisin ollut siinä Verstappenin takan 6. Tai 7. Ilman virheitä, sillä puolikkaalla siivellä, niin mä olisin silti voinut saada jonkun pisteen. Nyt harmittaa kyllä. Jokainen piste voi kuitenkin olla tärkeä. 10 kisan kausi. Perkele. Mut sit mennään aikaa jo. Ja nyt pitää parantaa. Nyt pitää olla paremmin. Nyt on ainakin kuivaa. Ja katsotaan. Nyt mä en tiedä mitä pitää odottaa aikaa. Mä olin kuitenkin 19 sprinttiaikaa. Ihan hyvä vauhti oli tuossa sprinttikisassa ajoittain. Mennään katsomaan. Mä otan vähän vielä siipeä. Ihan pikkasen siipeä vielä itselleni. Näin. Mä jään vähän lasken vielä. Yhdellä lasken takasiipeä. Vähän lisää vauhtia vielä noille suorille. Tästä lähtee toinen kierros. Tää on mun eka setti vasta. Toinen kierros ekalla setillä. Tai niin settejähän on vaan 2, mutta... Vitsi, tää on vaikeeta eka mutka, kun toi on ihan varjossa. Tosi kiva mennä tohon. Itse asiassa yllättävän hyvin meni sladissa, mutta... Ei toi nyt niinku nopein tapa ollut missään nimessä. Tää on vaikea. Sitä gripin määrä on kyllä ihan älytön aikaa, jos verrattuna tuohon äskeiseen sprinttiin. Varsinkin kun ei ollut siipeä, niin ihan pieni ero. Sitten mennäänkö pikkasen radan ulkopuolelta hakee vauhtia? Ei mitään. Toi olisi varmaan oikeassa elämässä hylätty kierros, mutta... Ei oo itse asiassa tässä. Ei ollut tahallinen, mutta ihan... Niin, no katsotaan. Aika rikkonaista ajamista on ollut. Täällä Miamiissa ei oo löytynyt semmoista ihan täydellistä tatsia tähän hommaan vielä. Joka käy järkeä, eihän tää itelle mikään paras tai tuttu rata. Mutta tää on ollut hauska rata ajo. Nyt tultiin hyvin toi. Musta tuntuu, että noi 2, tää 3. sektorin alku tulee mulle jotenkin hyvin. Ainakin tuntuu siltä. Overtakea. Hana. Tähän sisälle. Vitsi, tosta ei saisi mennä noin sisältä tosta vikasta mutkasta, kun toi aina heittää sit vähän tolleen. Pompautta. 9. Strollin takana se ei oo kyllä hyvä merkki. Kierrokset mennyt kaikki vihkoon. Tässä on 3 sekuntia jäljellä. Kerkeekö mä lipulle? Sekunti. Ei vitsi, mä en kerenny. Älä jaksa. Nyt mä sanon, että nyt kyllä oli vauhtia. Te ette nyt nähnyt, mutta mä olin niinku sekuntinkin
sekunninkin edellä mun parasta aikaa ja kävi huonosti. Ei vitsi. No, täällä on muuten lähtöruuturangaistuksia. Terve, Hamiltonilla oli 5 ruutua. Oliko Lindbladillakin 5 ruutua? Kato, onko ottanut mun kolarista jopa? Monessa mä olisin ollut. Siis 2.90 se oli kyllä huono. No sekunnilla mä olisin ollut tossa 10 hujakoilla. Ei mulla nyt kyllä ihan hirveästi vauhtia täällä Miamiissa ollut. Taas 19. Toisaalta musta tuntuu, että mun kisavauhti on vähän parempaa ollut nyt. Mä olin enemmän tyytyväinen siihen sprinttiaikojen kierrokseen kuin tohon äskeiseen. Pitäis saada pisteitä, se on totta. Mä luotan, kunhan ei tuu virheitä. Mut halutetaan aloittaa hardeilla ja sit mediumeille. Mä itse asiassa tykkään tosta takusta. Jos me mennään hardeilla, muut pysähtyy aikaisemmin, jos ne ottaa softeilta tai mediumilla tulee turva-auto. Mä en ole pysähtynyt vielä silloin, mä voin käyttää hyväksi. Joo, mä tykkään, aloitetaan hardeilla, mutta jos me aloitetaan hardeilla, niin nyt tässä tulee mitään osumia alussa, eikä saisi niinku muutenkaan tulla. Eiköhän mennä suoraan kisaan. Mitä tässä ihmettelemaan? Nyt tarvitaan vaan nousua sitten. 18 ruutu. Joko on pudonnut ilmeisesti lähtöruuturangastuksen takia mun taemmas, kun eikö mun sijoitus ollut alun perin 19. Tästä treenilähtö. Lähdöt on ollut kyllä hyviä. Ei ehkä ees se eka kiihdytys, mutta tuolta löytyy kyllä aika hyvin noi tilat aina. Ykkösmutka. Muut varoo niin paljon, että se pitää käyttää hyväksi. Katsotaan, saisinko eka kertaa mun uralla tämän formation läpi maaliin. Tai että mä pääsen ite parkkeeraan ilman, että mä törmään johonkin. Mä perseen yleensä liikaa. Mennään nyt vähän rauhallisemmin. Onko Red Bullilla tämmönen tuhotalli? Verstappenkin on nopea kuin mikä, mutta silläkin on vähän ollut osumien kanssa historiaa sen formula-uralla. Niin onko tuo samanlainen tammepää tähän vielä? Eikä nyt pitää... Joo, ei, kyllä mä oon siisti kuski. Tai siisti, mutta mä yritän olla ainakin niinku kova, mutta reilu. Vähän ehkä pikkasen meni ehkä sprintissä överiksi, mutta ei mitään. Pitää uskaltaa kas tehdä niitä ohituksia. Se on turha sitten valittaa jälkikäteen, kun paskaa housussa, että menipä vituiksi. Noniin, hyvä parkkeeraus tähän. Kerrankin päästään parkkeerattaa autota. Katsotaan kuinka lähelle päästään. Mentiin vähän yli. Ai. Se palauttaa sitten sut liian niinku... Se palauttaa sut tosi taakse. No, ei mitään. Heti alkaa. Hardeilla yleensä lähtö vähän huonompi. Vähemmän grippi. Ja nyt tää kisa tulee meille myöhemmin tässä kisassa. Me ei voita mitään millään avausmutkan sekoiluilla. Nyt ei ollut muuten tilaa sisällä, kun oli 3 autoa tässä rinnan. Nyt ei saatu muuten lähössä. No, lähdetään katto. Pikkasen Lassoni. Aika paljon väistä. Ei kun Lindblad väisti tuonne sisälle. Päästiin ulkoa kävellä. Siinä tässä pieni kontaktikin olla. Nyt malttiin vaan. On painava auto. Ei oo läheskään samaa grippiä kuin aikaa ajoissa. Ja meillä on edelleen nämä hardit. Muut lähtee mediumeilla. Meillä lämpee renkaat vähän huonommin. Joku on sisällä. Heti meillä on tän Lindbladin kanssa nyt jotain oikeasti vastakkainasettelua. Se haluu mun Red Bullin paikan. Mä tiedän mitä sä yrität, Lindblad. Älä nyt yhtään. Strolli edessä. Strolli on kyllä hidas. Strollista on pakko päästä ohi. Just näin. Ei toi Aston Martin toi niin hidas. Mitä täällä tapahtuu? Täällä on 4 autoa tyyli rinnakka. Herra jestas! Mitä ihmettä tapahtui? Kuinka monen auto ohi mä pääsin? Jarrutin aivan liian myöhään ja nyt oli niinku vahingossa ihan käsittämättömän hieno ohitus jotenkin. Nyt Albo varmaan vähän ihmettelee, että mitä se tammempää tulee sen. Ei mitään, Alonso siinä edessä. Noniin, eikä käynyt mitään, hei, otetaan vastaan. Hallittu ohitus ja Alonso. Ei oo mitään kyytiä tuolla Alonson Aston Martinilla ja boostia käytetään. Berman suojaa sisältä, nyt me mennään ulos. Bermanilla on nyt huono linja tähän seuraavaan suoraan, meidän pitäisi päästä aika hyvin tähän iholle. Antonelli on vasta 9. Miten oudosti Mersulla ei ollut kyytiä, ei ollut oikein Kiinas kyytiä, eikä oo täällä kyytiä. Pitäis olla ykköstalli, nyt me päästään tähän Bermanin sisälle. Oi, kun Gaslillä menee renkaat lukkoon. Pikkasen ollaan sladissa, ei haittaa, me pelastetaan noin. Onko F1-historia nähnyt tämmöstä lähtiä ennen? Oikeesti. Aivan niinku käsittämättömiä lähtöjä, kyllä potentiaali näkyy. Ja nyt ajoisjarrutus tähän. Mulla on koko viikonlopunkaan ollut toi mutka vähän semmonen, että mä välillä menen liian syvälle vaan Gasly vähän sladissa. Gasly jännittää. Pitäis päästä tuo Antonelli. Mä luulen, että Antonelli pääsee aika nopeasti näistä edellä olevista ohi, niin pitäis päästä siihen messiin. Kaikilla on nyt overtake, niin ei saa kyllä yhtään kiinni suoralla. Hamiltonkin siinä. Kato, Hamilton Antonelli. Täällä on muuten kärkitalleen, herran jumala, vähän alempana. Me ollaan hyvissä tässä kisassa vielä. Me ollaan erittäin hyvissä. Meidän pitää yrittää kanssa saastaa tätä rengasta. Muistaa kuitenkin että se, että meillä on nämä hardit.
Mehän voidaan yrittää vaikka jotain one-stoppia, jos me säästään renkaita hyvin. En mä tiedä, katsotaan. Nyt me kisataan. Mä en mieti tässä vaiheessa renkaan säästä. Me ollaan nimittäin hyvin tässä tappelussa mukana. Inssi on innossa, että me ollaan top 10. Katsotaan paljon mennyt rengasta ekojen kierroksen aikana. Se oli 13. Mitä yellow flag? Mitä? Asuuko Antonelli seinään? Näekö mä ihan oikein? Hetkinen. Mitä täällä tapahtuu? Taas me jouduttiin vähän liian myöhään. Onko Antonellilla joku osuma nyt? Nyt pitää katsoa, ettei käy huonosti. Tähän ei vaan mahu monta autoa nimittäin kerralla. Piastri menee hitaasti. Piastrilla on ongelma. Olisi illegal overtake. Niin keltaisten lippujen alla ei saa ohittaa. Red flag. Okei, no mitä nyt tapahtui sit, kun mä ohitin yhden sijaan keltaisten aikana? Enkä mä saanut penaltia. Punainen lippu. Piastri auto hajosi keskelle sitä mutkakomboa. 2 punaista lippua jo tänä viikonloppuna. Mä luulen, että Piastrilla todennäköisesti hajosi vaan auto. Ei, mutta tämähän oli hyvä mulle. Nyt niinku vähän niinku... Vähän... Joo, free stop. Koska nyt siis vähän niin kuin kisa vaan alkaa vitoskierrokselta uudestaan. Ja me ollaan paljon paremmissa asemissa. Otetaanko softit? Meidän lähtöt... Hei, Kisainsi halusi laittaa meille softit. Meillä on ollut kyllä niin hyvät lähdöt. Tai sitten mä ehkä mieluummin sit loppuun laittaisin noi softit. Ja sit kun voi tulla sadettakin lopussa. Ei me laiteta kuule... Mä arvostan Inssi nyt visioon, mutta me mennään silti... Me laitetaan nyt mediumit alle. Mediumit on paras kisapyörä kuitenkin yleensä. Ja tämän mukaan 2 mediumilla pitäisi päästä kans loppuun asti tästä vitoskierrokselta. Joo, tehdään niin. Mediumit alle. Optio meille sitten myöhemmin kisassa. Ja heti, vitsi kun tää lähtee nopeasti. Mun pitäisi olla enemmän hereillä noihin uusita lähtöihin. Ei mitään, hyvin kerkeä. Normal grip. Nyt ei auto mene mihinkään. Miksi ei auto kiihdy? Nyt oli heikko lähtö. Antonelli, Gasly, Sainz, 3 rinna. Toho, ei me voida mennä 4. tonne, toi tila loppuu tuolla. Jep. Saintsi edes nyt ei saatu lähdössä sijoja. Toi on niin lyhyt toi Miami eka suora, tai eka kiihdytys, että tossa ei kyllä. Ja sit just jos on monta autoa tolleen... Oi, nyt muuten alistettiin Saintsi. Feikattiinko ottaa se sisälinja ja... Oi, nyt oli seksikäs ohitus. Nyt Carlosi hämmentyi Tammenpää muuveista. Oliko pikku NR lätkäs tuttu rystykämme. Feikattiin rystyllä ja tultiin kämmeneltä ohi sisäpuolelta. Hei, täällä on kaikki muut haardeilla tässä edessä. Hei, mulla pitäisi olla ero. Mun pitäisi olla etu nyt. Muilla on haardit, mulla on mediumit. Miten noin saa noin hyvät lähöt tuolla noilla haardeilla nää äijät tässä edessä? Ei täällä nyt kaikilla voi olla haardeja. Mut jos... Niin, no mä käytin ne haardit tossa äsken. No niin, no joo, en tiedä. Katsotaan. Gasly edes. Nyt mä en lähde tyhmästä tohon sisälle sillä, että niinku... Tulee vähän niinku väkisinkin kontaktiin toiseen. Otan maltilla nyt. Meillä pitäisi olla kyyti ainakin näillä mediumeilla verrattuna noihin haardeihin. Suoralla on kyllä vaikea ohittaa, kun kaikilla on toi boosti. Jos melkein saisi se overtake ja toiselle ei saisi olla sitä akkuu päällä. Nyt ei nosta kyllä kauhean monta asiaa lähdössä. Nyt on muuten overtake päällä. Pystytäänkö me iskeä? Ollaan lähellä, ollaan tarpeeksi lähellä, mä sanoin. Tähän näin. Hieno ohitus. Nyt oli liiniohitus. Heti Antonellin perään. Ja Antonelli on haardeilla. Hamiltonilla on mediumit. Hamiltonin pitäisi nyt pystyä seuraamaan. Kuitenkin about samantasoinen auto. Hamiltonille ehkä pikkasen parempi. Mä saan tatsia tähän näin. Tiedätkö, jos aika olisi vähän paremmin osunut, me oltais suoraan lähty top 10, missä me voitaisikaan olla. Mutta ei nyt jossitella. Musta tuntuu nimittäin, että kisavauhti on loistava. Tähän näin. Siellä on Piastri ja Hamilton rintarinnan. Mä otan Antonelli. Antonelli peittää sisältä, me mennään ulos. Hyvä on. Siellä on Norris ja Hamiltonkin rintarinnan. Nätisti Antonelli kyllä oli reilu. Ei ruvennut puskea meitä ulos radalta, mitä yleensä se kuski, joka sinne sisäpuolella tekee. Ja kuskillahan on käytännössä oikeasti tehdä sitä. Vaikka mäkään siitä ihan hirveästi tykkää. Norris. Hamilton meni Norriksi toihin, mutta Norriksellakin on haardit. Noi haardit ne tulee jossain 10 kierroksen kohdalla olla nopeampia kuin nämä mediumit todennäköisesti, kun mediumit hajoaa enemmän. Mutta tässä vaiheessa vielä niin mediumit pitäisi olla aika paljon nopeammin. Oi hetkinen. Nyt mä nukuin energiakäytön kanssa. Gasly tulee. Vai Antonelli, sori. Noni. Ja Antonelli saa mut takaisin. Mut ei mitään, mä oon aivan iholla, ei haittaa. Säästikö vaan patterin käytön tänne kuitenkin? Antonelli käytti kaikki patterit tossa viime suoralla. Siellä on muuten Verstappen. Hetkinen. Me ollaan Verstappeninkin ihan taissa. Noniin Verstappen. Me ollaan Verstappenin nähty vielä kisoissa. Kisoissa radalla. Kiinan sprintissä vähän, mutta me edelleen pitää näyttää sille Verstappenille. Kuka tää uusi ruuki täällä on? On ennakkoluuloton.
Ei oo mikään normaali Verstappenin edellinen toinen kuski. Okei. Inssi haluu, että Antonelli pysyy takana kierrokseen 12. Onnistuu. Norris on tosi hidas nyt. Norris on tosi hidas. Mulla on patteri 1 prossa. Mennään taas ulkokautta. Ja no. Terve mikä ohitus. Onks toi meidän muuvi? Me feikataan kuski sisälle ja sitten me tullaan tuolta ulkoa. Näin. Ja Norris. Ei uskalla. Onks mä asettanut semmosen imago itselleni? Ei oo Antonelli ja Norris liikaa ruvennut lähteä taistelemaan. Ehkä ne tietää, että voi tulla osumaan, jos Tammenpää alkaa lähteä. Ja nyt on Max Verstappen edessä. Noniin Max. Tammenpää is faster than you. Tammenpää is faster than you. Mennäänkö tiimiradioon? Verstappeninkin pitäisi nyt tiedostaa kuitenkin, että mulla on tällä hetkellä... Fokus, herran jumala. Collision with Verstappen. Molemmat Red Bullit meidas olla ulkona. Onneksi ei käynyt pahemmin. Herran jumala, eikä tullut damagea. No. Okei, Inssi tuli. Tiimiltä tuli heti palaute. Tiimiltä tuli saman tien palaute. Pitää olla varovainen tiimikaverin kanssa. Nyt mennään muuten liian leveältä. Verstappenille vielä hardit. Mun pitäisi olla parempi kyyti. No nää jo 20% kulunut. Ehkä mediumista se ihan paras puhti on nyt poissa jo. Siellä on Hamilton. Siellä on Ferrarit rinta. Herran jestas mitä kisaamista. Mut meillä on sama auto. Tulee olemaan vaikea päästä tässä suoraan ohi. Mut mulla on 90% akku. Jos Verstappen on pikkasenkaan vähemmän säästänyt, niin mun pitäisi kyllä päästä. Mut kato, sillä on tosi hyvä kyyti. Verstappen lähtee Hamiltonista. Okei. Hamilton. Yleensä bro, mut nyt ei oo. Vitsi kun on auto irti. Vähän kun pääsee heti haistelemaan tohon, niin auto irtoaa saman tien. Onks Hamiltonilla... No Hamiltonillakin on ne mediumit. Rupeeks hardit olemaan nyt yhtäkkiä nopeammin? Nyt on kierros 9. Nyt rupee varmaan olla se piste, että no hardit rupee pikkasen käyttää paremmaksi kuin nää mediumit. Mediumilla on alusta tietenkin parempi pita, mutta hardit kestää paremmin. Siellä on Verstappen nyt Leclerkin kanssa. Okei, Verstappen sai kyytiin nyt. Herran jestas. Meidän pitäisi yrittää päästä tonne Verstappenin messiin. Verstappen on kisan toisena. Siis me ollaan podium-taistelussa, pojat. Ja tytöt. Hamilton, nyt pitäisi päästä hyvin tästä näin. Pitäisikö mun yrittää iskeä? Mulla tuli vaan siitä sprintistä, että tohon mutkaan pääsisi sisälle. Mulla tuli siitä sprintistä semmonen fiilis vaan, että mä en tiedä uskallaks mä. Viittiks mä? Siitä tuli se osuva. Hetkinen, nyt on Leclerc ja Hamiltonkin. Koko ajan. Mä en jotenkin pääsen näihin pöhinöihin mukaan, mitä täällä muilla on. Harmillista. Mutta ei mitään. Mä oon ei vitsi toi viimeinen mutka. Mulla on koko viikonlopunkaan tonkikaan ollut vaikeaa, kun tossa on auto irti. Norris oli vähän haistele sieltä, mutta ei päässyt. Perkele. Kierros 10. Ei jotenkin. Nyt on Hamilton Verstappenin iholla. Se on kun... Mitä taimpaa kun jengi saa overtakea päälle, niin se näkyy kyllä näillä suorilla sitten. Nyt oli muuten ihan täydellinen jarrutus. Päästiin aivan Leclerkin tähän perseeseen, vaikka vähän irtoskin auto. Nyt mä isken tällä osiolla. Musta tuntuu, että tää on mun vahva osa tätä rataa. Tuntuu, että aika olisikin pysty vetämään hyvin tää osio. Nyt mä menen siellä. Ei vitsi, No. Mä meinasin daivata Leclerkin sisäpuolelle, mutta en mä nyt kehannut sitten. Vähän oli auto irti, en ollut ehkä tarpeeksi lähellä. Mut näin suorille nää saa aina kyytiä. Ei mulla silleen Norriksen kanssa hätää, mutta mä en vaan pysty taistelemaan niinku edessä eteen. Okei, nyt Verstappeni ohitetaan taas. Meillä on Ferrarin kanssa Bulli ja Red Bulli hirveä vääntö. Mä yritän päästä tähän peliin mukaan. Nyt ei irto. Miten voi aina irrota? Miten voi aina irrota tossa? Eikö hajonnut auto? Herran jumala. Nyt kyllä pelastin jonkun... En tiedä miten mä saan pelastettua tuon auto pahemmin pois tuolta seinästä. Siis joku 3-4 kierrosta putkeen auto meni irtos tossa noin. Ja sekin liian hanakasti yrittää mennä kaasulle. No niin, putosin 8. Mitä täällä nyt tapahtuu? Mut halutaan uutta strategiaa. Mikä se on? Ei täällä on mun sisäpuolellakin joku. En mä nyt pysty montaa asiaa tekemään samaan aikaan. Ei me nyt muuteta meidän strategiaa perkele. Williams ei tuu varmasti ohi. Ei mulla on auto koko ajan irti nyt. Onks ne renkaat nyt niin paskana, että mulla ei vaan pitoakaan enää? Katsotaan nyt nää renkaat. 46% oikea takarenkaat. No joo, aika heavy. Verstappen on 6 sekunnin päässä. Ei se nyt niinku liian kaukana kuitenkaan vielä. Ärsyttävää, kun mulla oli hyvä flow tos muitten takana. Nyt mä oon taas yksin, mulla ei oo ehkä ihan samaa kyytiä. Kato, mä en vaan nää jarrutuspisteet, kun tää ei oo tuttu rata mulle.
tai kun ei oo kokemusta, niin se näkyy. Muitten takana pystyy ajaa hyvin, mutta nyt aina kun ajaa yksin, se näkyy aikaa joskaan, niin virheiden määrä on niinku liian iso. No mutta ei nyt fokus, me ollaan 8, tässä on pitkäkin, ihan mitä tahansa voi tapahtua. Voi olla red flagia, safety caria, sadetta, ihan mitä vaan. Fokus. Kierros 14, mulla on 4 sekuntia nyt Gasly. Pari kierrosta vielä mediumilla. Katsotaan nyt ennen kun mennään varikolle, että kuinka... Kyllä Gaslyn nyt ero pitää vähintään pysyä samassa. Ihan sama vaikka kuinka kuluneet pyörät ja silloin noin hardit. Hetki, safety car! Yes, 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 iso! Noniin, mä oon takaisin. Mä oon takaisin, boys. Mä oon takaisin tässä kisassa. Cat safety, yes! Tästä safety car is deployed, joo. Nice. Come on. Ja nyt varikolle, nyt muuten varikolle. Box this lap. Noin. Sitten uudet mediumit, jes. Kyllä uudet mediumit pääsee loppuun. Ehkä ne voi vähän hapoilla. Ne voi vähän loppuilla siinä lopussa, mutta katsotaan. Ei! Mä en tiennyt, että se oli noin aikaisin! Siis mitä vittua? Mä tiennyt, että se oli noin aikaisin. Miksi oli noin aikaisin se varikko? Ei jumalauta. En mä voi vetää 10 sekunnin safety carin takana 10 sekuntia pitiltä. Liian kova ylinopeutta varikolla. En mä hahmottanut, että se on noin aikaisin. Mä luulen, että se on se niiden mutkien jälkeen. Ai. Voi perkelee. Oi helvetti. Mä en tiedä, siis IRL:ssä nää vois niinku mennä. Tai nää voi kärsiä niinku... Nää voi kärsiä varikolla aina. Mitenköhän tää toimii? Mä otan nyt riski. Mä kokeilen pystyyks tän Mä testaan. Pystyyks tän niinkun... Kärsii nyt. Mä kokeilen, jos mä menen tänne. Ei mä en kestä, että se oli tässä oikeesti. Ei vittu. Tiedätkö, mä luulin, että mä pystyin mennä nää mutkat, että se olisi tässä. No niin, katsotaan mitä tapahtuu. Late. Yes! Pystyy! Noniin, ei mitään. Yes, okei. Okay. Ei mulla ollut tossa menetettävää, niin piti testata. Hyvä. Niin tässä menee se 10 sekuntia. No on tää silti ikävä tilanne. Mutta ainakaan mulla ei nyt 10 sekunnin penalti. Mutta eikö se turva-auto voisi nyt tulla sisään jo? Safety car in this lap. Noniin, yes. Se ready to go race. Sitten tulee vihreä lippu kun pystyy. Ei voi ohittaa ennen safety caria. Mä oon vähän tässä rinnalla. Katsotaan jos Bortoletto nukkuu. Pitää katsoa kaikki hyväksi. Tuleeko vihreä lippu jo? Eikö pitäis tulla jo? Prepare to resume racing, no overtaking. Nyt vennataan vihreätä, niin pystyy ohittaa. Ei vitsi, en mä pystynyt. Yritin käyttää hyväksi. Niin ennen sitä turva-autoviivaa muuten ei saa muuten edes ohittaa. Nyt on vihreä. Jes, hyvä. Aika hyvin ajoitettiin. Bortoletton kaatoi. Ja Bottas edes. Nyt katsotaan meidän kyyti sitten uusilla mediumeilla. Kaikilla muillahankin nyt pitäisi olla uudet pyörät. Mut meillä on ollut hyvä kyyti tässä oikeesti. Silloin kun me ollaan seurattu muita, niin meillä on ollut ihan mahtava kyyti. Kun mä saan katsoa ajolinjat noilta. Yksin mä en ei oo ihan täällä Miami's hallussa noi ajolinjat, mut muita kun saa ajolinjat, niin en mä muuta tarvii. Jäätä vaikka. Kyllä me pisteelle päästään tässä vielä. Nyt täyshana uusilla mediumilla, Red Bull alla. Okon Alonso. Vielä joku yksi red flagi tähän. Bottas Alonso. Hetkinen. Me tullaan sisään, että me mennään rohkeasti. Ui, mitä vale! Herra jestas, kun mä säikähdin. Pikkasen meni myöhäiseksi jarru, mut päästiin ohi, hyvä. Siis Vale meinas vetää meikä seinään, näittekö? Hämäskö vähän? Vale ei tykkää meikästä, mut mä en oo semmonen Vale Bottasmainen kuski. Vale on semmonen muiden väistelijä. Semmonen koira luonne, seuraaja, ei ota riskejä. Kakkoskuski. Nähtiin Lewis Hamiltonikaan Mersulla. Ei oo Tammepää semmonen. Vitsi. Toi on paha mutka mulle toi viimeinen mutka on... Täällä on muutama mutka tällä radalla, jotka on aiheuttanut mulle ihan sikana harmaat hiukset. Pikkasen myöhäistä taas jarrutus, mut uudet mediumit, ne pysähtyy kyllä aika nätisti kanssa. Ai että kun näissä mediumeissa on pitoa ihanasti. Päästään Peresi ihan tähän iholle. Näin, se on seuraavalla suoraan Peresi ohi. Mun asennettiin tavoite 12. Kyllä mä nyt parempi on. Kyllä me nyt korkeammalle issi päästään, ei huolta. Miten Cadillacilla on näin hyvä suorakyyti? Nyt loppuu akku Cadillacista.
Tää Pereskin yrittää vähän puskea mua tänne sisälle. Oho, rintarinnan Peresinkaan. Nyt tulee ekoi kontakteja tässä kisassa. Mut ei pahasti. Vielä on Peres sisällä. Pitää vähän antaa tilaa sille, etteikä huonosti. Hyvä. Moneskohan Verstappen on? Ei mietitä vielä. Tässä on 10 kierrosta aikaa. Keskitytään nyt omaan kisaan. Tää on käytännössä sprinttikisa loppu. Mulla saattaa pieni rengasetu olla verrattuna muihin. Täällä on softia, hardia. Kato, mulla oli uudet mediumit kuitenkin laittaa tohon noin. Strolli tulee sisään. Siis täällä ei jotkut käyttänyt selkeästi tätä stoppia ja tästä turva-auto takana. Me noustiin ihan sikamonta sijaa. Kato, hyvä. Kato, kaikki ei tullut sisään tuon turva-auton takana. Me ollaan 11 jo nyt. Kolapinto edessä. Noni, come on. Tää on meidän kisa vielä. 10,7, 6, 5. Mihin me voidaan nousta? Podiumi, no se taitaisi olla vähän liikaa. Kolapinto meni Albonista ohi. Ei mitään, mä otan ne molemmat kohta. Ohi, on hidasta. No niin, nyt mä menen tähän sisälle. Joo, sit kun pääsee tarpeeksi hyvää ulostulon tosta neulasilmasta tai tosta zigzagista, niin sit pääsee heti tohon sisälle. Ja kolapinto on kiinni. Nice move, just näin. Mä tiedän. Ollaan Ines nyt. Pistesijat jo ja kolapinto haardeilla edessä. Ei pitäis auto riittää, ei pitäis renkaat riittää, ei pitäis kuski riittää, ei pitäis mikään riittää nyt kolapinnon tapauksessa. Paitsi silloin kun mä menen tämmöstä driftiä täällä, niin me nyt lapaset toi auto. Verstappen oli 6 sekunnin päässä, varmaan kuulitte, mitä Inssi sanoi tossa äsken. Voisiks mä saada kiinni? Jos siellä liikaa tapella, mä pääsen nopeasti ohi No, voiks mä olla niin paljon nopeampi? En mä kyllä tiedä. Se ei kyllä jotenkin tunnu realistiselta, mutta elämässä ei pidä olla realistinen. Pitää uskoa itses. Me ollaan niinku 3/3 menty tätä mutkaa, niin me ollaan, tai tätä suoraan, niin me ollaan ohi jo. Tuo oli hyvä nosto ennen jarrutusta. Mun pitää edelleen tehdä näillä uusilla autoilla enemmän, niin saa ensinnäkin jarruttaa ajoissa ja sitten saa oho! Patteria. Näettekö kun Lawsonilla perää irti? Jännittää Lawson. Nyt ollaan kyllä niin lähellä taas. Mä käytän tässä jo. Vähän otetaan pikkutatsia, mutta ei mitään pahaa. Hamilton 3 sekunnin päästä taistelee siellä. Nyt otetaan kiinni noin Gasly ja Hamilton. Hardeilla. Mulla pitäisi olla pari kerrosta vielä enemmän kyytiä ihan renkaidenkin puolesta kuin niillä. Ja nyt on hyvä buuki. Mut taas mä jää yksin täällä. Teammate! Verstappen varikolla! Hei! Mitä? Mä johan Max Verstappenia tässä kisassa. Verstappen varikolle. Noniin! Ota vaan se kakkoskuskin paikka sieltä Verstappen. Kuinka moni tästä tulee vielä sisään siis? Mut täällä on kyllä jengi hardeilla tehdä. Nää hardit ei kyllä tuu enää. Se on ihan varma, ne menee loppuun. Noi jolla oli softit. Täällä voi olla muitakin olla softit, jotka tulee niinku nyt sisään. Lätisti. Vitsi mä saan näitä kovaa tahtia kiinni. On Gasly ja Hamilton on hitaita nyt. Ja boost. Vitsi meillä on flow päällä nyt. Kolapin, peräkin jää. Mä laitan nyt renkaa kulman näkyviin, niin tietää sitten. 30 pinnaa. Joo. Grippi pienenee, ei mitään. Pitää ottaa riski. Vitsi, nyt mennään kyllä vähän leveältä. Ei auto käänny enää samalla lailla, mutta me otetaan leveältä ja sitten tulee sisään. Vähän opittu tätä rataakin paremmin, mutta ei kyllä. Tuli ihan jees, toi ei ihan apeksi osuttu. Nyt pitää varoa, että tässä ei mene auto alta. Yes. 1,5 sekuntia Gasly. Hamilton menee vähän, mutta Gasly mä saan. Hetkinen, joku tuli edestä sisään. Mä en nähnyt kuka tuli, joku tuli, mä oon 6 yhtäkkiä. Gasly on edelleen se 5. Okei. 4 kierrosta aikaa. Nyt ei voi kyllä tulla enää. Nyt on niin vähän kierroksia, että kukaan tästä edestä ei kyllä enää ole tulossa. Gasly hardit. Nyt rupeaa olemaan just se piste, milloin hardit on nopeampia kuin mediumit jo. Jos tuli samalta kierrokselta sisään, mutta meillä on vielä ihan hyvä, 38-41%. 75% ne voi hajoa, eli ei olla lähelläkään hajoamispistet. Nää kestää kyllä loppu. Grippi vaan loppuu, se pitää muistaa. Noniin, Gasly. Me ollaan Gaslyn DRS. Tai ei oo DRS enää. Overtakeissa. Seurataan tai me ollaan oltu tosi hyvin koko viikonlopun nää hitaat, mutta me ollaan ollut näissä paljon parempi kuin muut. Tässä me ollaan voitettu aikaa. No iholla ollaan, hyvin ollaan chikaanissa. Nyt oli sen verran auto irti, ettei pystynyt tehdä sitä mun signature movea tähän sisälle. Mut ei mitään, meillä on 80% akku. Meillä pitäisi olla enemmän akku kuin Gasly. Ja lennetään ohi. Päästäisikö me Hamiltonin iholle vielä? Hamilton vanha ystävä. Viime vuonna yritettiin kakkoskuski saada Hamiltonille mestaruutta ja näin ne ajat muuttuu. Siinä se on. Hamilton on 4. siellä. Hamilton on sillä 4. siellä, minkä mä haluun. 4. sieltä saisi jo aika hyvät pisteet. Mä kaipaan niitä pisteitä. Tarvitaan niitä pisteitä. Taas mulla oli vähän auto irti tossa vikamutka ulostulossa. Hyvin seurataan Hamiltonia nätisti. Sitten rullataan. Me ollaan Hamiltonista. Me ollaan sekunnin sisällä. Meillä ei ole kyllä overtakea nyt, mutta meillä on paljon patteri. Kuinka lähellä me päästään?
Mehän voitais... Iskettäiskö jo? Onko aika jo? Nostetaan ajoissa. Ei kyllä. Ei nyt tehty turhaa riski. Jäädään iholle. Hamilton, mä oon ollut nopeampi kuin moni tällä osiolla. Hamilton on hidas, kattokaa nyt kun se matelee. Hamilton, sun aika ohi, sä oot liian vanha. 41-vuotias, ei riitä enää. Joo, oot mun lempikuski, mut nyt mua ei kiinnosta. Kaikki osataan trash talkkaa kyllä, ei oo siitäkin. 100% akku. Vitsi toi Ferrari on nopea suoralla. Ei oo niin ihan pohitettava kuin mikään Gaslyä, kato kun saa peittääkin. On se mestari, 7-kertainen mestari. Tullaanko ulkokautta? Ulkokautta päästäänkö? Ei kun Hamilton sulkee ove. Vähän. Loppuu grippi kanssa! Ei voi olla totta, äkki ympäri. Perkelee! Miten toi mutka voi olla mulle noin vaikee? Verstappenkin tuli ohi. Noniin. Jees, tähän se meni. Älä viittii. 105 minuutin päästä. Ei se ei kyllä kerkeä tulla. Perkelee! Hetkinen. Näetkö mä oikein? Lando Norris on ottanut uudet softit. Se jahtaa mua täällä 1,5 kierrosta maaliin. Tulee vaikea pitää tää seiskos, joo. Ei mitään, rauhas vaan. Toi nyt on tullut jo monta kerrosta hyvin. Siis on, että tässä me ollaan nopeampia kuin Lando. Tarvitaan ne viimeiset kerrat. Ei saa, toi suoraan paha, mutta me ollaan tultu tää tosi hyvin. Pusketaan liikaa, mutta ei olla seinässä. Ei vittu. Norris. No niin, ja Norris karkaa. Ei. No fokus, mä tiedän. Nyt on pakka hajonnut aivan täysin. Vitsi mikä kyyti meillä on. Eikö McLarenilla ole kyyti? Päästetäänkö me vielä? Ei me nyt voida päästä Norriksen oikeassa olla uudet softit. Tai no, overtake. Ehkä parempi moottori, never say never. Ei, kattokaa millä gripillä se lähtee vikasta mutkasta. 8 sijasta mitä 4 pistettäkö tästä saa? Ei Noin! Mä itken kohta. Mä oon ajanut perkele 3 tuntia täällä. 0 pisteen takia. Ei nyt kaadu toho. Tähän oikeesti. Joo, ei oo grippiä. Onks mulla mitään? Onks mulla siipeäkään enää? No on mulla siipi kuitenkin. 3, ei. No niin. Mitäköhän fanit sanoo kommenteista viikonlopun jälkeen? Onko Tammenpää niinku... Ei olisi ansainnut edes paikkaa formuloissa. Ei oo näyttänyt, että pystyy. Ei, mistä ollaan näin hitaita? Mitä ihmettä? What? Nyt tähän sisään. Vitsi me tullaan. Laasson on 10. Oikeesti me mennään ihan väkisin tähän näin. Me otetaan toi 1 piste tuolta vaikka väkisin. Mä oon tässä melkein 3 tuntia nyt ajanut. Nyt Lindblad. No niin. Varokaa! Mä oon kyllä liian kaukana. En pysty. Ei pysty. Se oli kyllä... Molemmat olis ollut tuolla seinässä. Se... Ei voi olla mahdollista. Mikä sulaminen. Aivan... Tää sulaminen oli ihan... Yleisö sai viihdettä, TV-katsojat kotona. Mä oon driver of the day. Yleisö antaa symppis-äänet. Päivän kuski. Älä viitti. Nyt mä skippasin podiuminkin ihan rakeessa. Ei kun kyllä se Leclerc on voittanut kisa. Miten me näillä näytöillä voidaan voittaa Max Verstappen maailmanmestaruudesta puhumattakaan? Ei niinku... Fefe on tyhjä silmästä Ferrarit. On muuten pikkasen tummat silmät jengillä. Nyt tulee seuraavaan kisaan kyllä iso. Verstappen 34 pistettä. Me ollaan jo Leclercistä MM-sarjan johossa 50 pistettä. Mutta 8 kisaa jäljellä. Tilanteet voi muuttua nopeasti, mutta meidän pitää nyt ruveta maksimisoida. Me ei maksimisoida meidän tuloksia. Mä olin niin kuin pelkältä vauhdilta, niin Hamilton oli 3. Siis, anteeksi, tää oli koko viikonloppu toi kisa. Siis, me oltais oltu 4. ja sit miettii, otetaan se 10 sekuntia pois sieltä varikolta. Siis me en tiedä, oltaisiko voitu haastaa voitosta jopa. Siis tyyliin oltais täydellisellä viikonlopulla. Tai kisalla. Ei vaan noilla virheiden määrillä, niin ei. Miten sä voit menestyä? Tuleeko nyt joku Verstappen vertailu? Tää peli ei saa antanut mulle sitä enää. Oli niin naurettava suoritus, että peli päätti, että ei oo Max Verstappen ei ole rivalina.
kotona olla. Taas ollaan poseeraamassa siellä oman telkkarin edessä. On kyllä niinku... Mikä tää äijä oikeesti on? Secret meeting. No niin, salainen palaveri noitten kisojen jälkeen, mitä täällä tapahtuu. Mennään nyt salaiseen palaveriin vielä. Mitä siellä nyt palaverataan? Ei helvet. Kattokaa nyt, kun jengi kattoo taas noin kahvikupit kädessä, että pitäisikö sun oppia ajamaan. Siis toi on käsittämätöntä, kuinka paljon mua harmittaa. Tai missä... Tiedättekö te, milloin menee ura huonosti? Silloin, kun Haas haluu solmia sun kanssa. Haassi tykkää tommoista mun imagosta, mun brändistä. Musta jengi puhuu virheitä, ne haluu. Ei. Decline. En mä oo tulos Haasille. No. Näytti... Sanoko sanakaan? Näytti vaan kättä, että moro. Hei, tohon on hyvä lopettaa. Kiitos kun katsoit. Kertokaa mulle, mitä helvettiä tästä tapahtuu ja näkemiin.